No hölskytään lapaseen ja pitkästä aikaa ajattelin tehdä tällaisen vähän kivemman tämmöisen lyhyen höpö video, mikä voisi olla ihan silleen hauskaa, että se ei välttämättä niin kuin kysy sitten katsojaltakaan ihan niin kauheaa panostamista siihen hyppääminen. Ja idea tuli just tosiaan siitä, että edellinen kotivideopulkka oli 25. kotivideopulkka, eli 250 kappaletta kotivideoita on nyt sitten taputeltu ja käsitelty ja tänne takanani oleviin hyllyihin liitetty, niin sitten kun olen aina valinnut niistä sen parhaan, jokaisesta kymmeniköstä aina yhden parhaan, niin mikä mahtaa sitten olla se näiden parhaiden järjestys, joten nyt tässä onkin sitten top 10 kotivideopulkka voittajaa. Näistä voittajista kruunatuista olen valinnut 10 parasta ja niistä saatte sitten kuulla. En käy niistä uudestaan sössöttämään, kun ne on kaikki tosiaan tässä ohjelmasarjassa niin kuin arvosteltu, joten tästä tulee vähän semmoinen niin kuin klippishow. Ja joo, tiedän, siis minä itsekin vihaan klippishowta, mutta otan sieltä jonkun semmoisen tosi lyhyen pikkusnipetin, mikä vaan niin kuin mielestäni tiivistää sen elokuvan parhaat puolet. Ja ideana just se, että tämä olisi tämmöinen helppo katsoa nopea video. Ja sitten jos haluatte kuulla niistä elokuvista enemmän ja siis vielä niistä juuri, jotka nimenomaisesti tässä ovat sitten 10 top 10 kärjessä, niin ne on sitten kaikki listattu tuonne alle kommenttikenttään tai siihen, mikä se on se systeemi, infolaatikko, hommeli, taulu, systeemi, mikä on siellä alapuolella, niin sinne laitettu oikeassa järjestyksessä, joten voitte sitten ihan oman halunne mukaan sitten klikkailla itse kuhunkin juuri näistä elokuvista kertovaan segmenttiin. Mutta ei siitä sen enempää, mennään katsomaan, että mitkä siellä nyt sitten koin kaikista parhaista parhaimmiksi ja niin poispäin. 10. Jakson 12 voittanut Deadly Prey. Tää taiteilee niin kauniisti siellä niinku oikeesti päräyttävän niinku roskaelokuvan ja sitten sellaisen niinku kalkkunaelokuvan niinku välimaastossa, että se niinku silleen sopivasti, se on just silleen sopivasti niinku niin silleen teknisesti käppänen, mutta sitten kuitenkin niinku silleen hyvää yrittävä. 9. Yhtään ei kyllä tule ikävä näitä elokuvakokoelman läpikäyntivideon päiviä, kun tällä lailla joutui kuvailemaan. No mutta joka tapauksessa jaksosta 19. Female Trouble. Tää onkin ihan hauska, että tää on tällainen melkeinpä niin kuin Timo Koivusalon niin kuin elämänkerta elokuvan käänteellä kulkeva, mutta ihanasti 70-luvun niin kuin John Watersin niin kuin täyden höperyyden mainiosti ilmentävä tällainen niin kuin elämänkerta tarina. Seuraava voittajamme on sitten jokseenkin äskettäisestä jaksosta, nimittäin jaksosta 23, ja siinä hän voitti sellainen tekijä kuin Soldier Blue. Mikä se on tavallaan se isompi niin kuin sellainen kuvio siellä taustalla, niin se on just sen nuoren pojan vähän niin kuin sellaisen niin kuin legendan hehkuisen nationalistisen niin kuin ajattelumallin niin kuin murtuminen siihen sen tavallaan ympäröivän maailman ja aikakauden niin kuin todellisen niin kuin raadollisuuteen herääminen. 7. Myöskin aika uutta osastoa, eli jaksosta 22. Ja tämä voi ehkä joitakuita naurattaa. Tiedän, että tämä ei ole ihan samalla tavalla niin superarvostettu elokuva, mutta minulle toimi kyllä, eli She. Tämän kattomisen jälkeen oli sellainen fiilis, mikä oli myös silloin, kun ensimmäisen kerran pentuna näki Toxic Avengerin. Tai sitten kun näki Pink Flamingosin ekaa kertaa. Ei sillä, että näillä niin kuin elokuvina olisi niin kuin juuri mitään tekemistä toistensa kanssa, mutta just se, että tämä on jotain ihan erilaista kuin mikään, mitä on aikaisemmin nähnyt. Että tämä on niin kuin ihan oma juttunsa. Ja tämä iski minuun vähän samalla tavalla kuin, niin kuin joku niin kuin Twin Peaks iskee johonkin niin kuin David Lynch-faneihin. 6. Jaksosta 18 voittaja oli Quills. Tosi ikävästi vähän unohtunut elokuva. Ehdottomasti haluan nostaa sitä niin kuin korkeammalle jalustalle. 5. Ja top 5 saa aloittaa jakson 20 voittaja. Kunhan siirrän vähän näitä CD-levyjä tästä pois tieltä. Se oli Northman. Mut siinä on koko aika läsnä sellainen painostava, vähän niin kuin sellainen niin kuin jumalat katselevat sinua tyylinen, sellainen ihana sellainen mukavan sellainen nihkeä fiilis koko aika siinä. 4. Kaukaa kakkosjaksosta saakka.
The Long Good Friday. Nostan tän ihan samalle jalustalle kuin Godfatherin ja Scarfacen, että siis niinku ihan niinku gangsterileffojen ykkösiä. 3. Jakson 16 hallinnoitsija The Dreamers. Niin, kuten sanoin siinä James Bond-elokuvassa, mikään elokuva, missä on Eva Green, ei voi olla ihan täysin turha. Ja no, tää ei onneksi ollut turha niin kuin miltään muultakaan niin kuin kantilta. 2. Supermukavat kuvausasennot jatkuvat, mutta jo neljännestä jaksosta, eli hyvin hyvin kaukaa tämäkin vuorossa, Nightbreed ja nimenomaan se tämä Director's Cut. Mutta nyt kyllä täytyy sanoa, että tämä Director's Cut tästä oli niin merkityksellisesti hienompi ja parempi niin kuin joka suuntaan, että vaikka aina on tykännyt tosiaan siitä Theatrical Cutistakin, niin voi jumaan chuffeli, niin kuin tästä tuli kerralla niin kuin heittämällä niin kuin 5 kertaa vielä parempi elokuva. 1. Ja nyt valmistautukaa antamaan uploadit kaikkien aikojen voittajalle. Near Dark jaksosta 13. Oh yeah. Minähän rakastan gotiikkaa, minä rakastan sellaista teatraalista, niin kuin just Francis Ford Coppolan Dracula on yksi minun lempi vampyyrielokuvista, mutta minä rakastan myös sitä vastakohtaa, minä rakastan sitten, kun joku tollainen tuodaan niin kuin silleen kylmään, hyiseen kuun valoon niin kuin silleen niin kuin tarkkailtavaksi ja tutkailtavaksi, että minkälaista se nyt mahtaisi sitten oikeasti kuitenkin olla, että se tavallaan se on hyvä niin kuin tällainen vastapari ja vastanäkökulma sitten taas kaikille tällaiselle, ja minä en tiedä, onko vampyyrejä ikinä näytetty niin kuin vähemmän romanttisessa valossa. Niin, ja tietenkin tuossa alkuintron aikana sitten unohdin nauhoittaa tälle minkäänlaista lopetusta, vaikka kai videot pitäisi vissiin ehkä jotakin lopettaakin. Eli ei sitten mitään muuta kuin oikein hyvää jatkoa teille kaikille, ja ensi kerralla sitten taas jotakin vähän normaalimpaa ehkä tai tavallisempaa, tai jotakin nyt muuta kuitenkin sitten ihan erilaista. En tiedä, kiinnostiko tämä ketään, mutta toivottavasti tästä joku nyt jotakin saa irti. Eli hali hali pusi pusi namnati namnati ai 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 ai. Kaukaa kaukaa kakkosjaksosta saakka. The Long Good Kiss Night. Ei mikään.